Eli minä haluaisin vahvistaa sinun siinä, että mitä varten kannattaa rukkoilla. Että ei tarvitse sanoa niin kuin se mies, joka oli ollut lähes 30 vuotta uskossa. Myös sitä hyödytään. Jumala sanoo lukemattomia kertoja Raamatussa, että katsokaa minuun, keskittykää minuun, turvautukaa minuun, rukoilkaa lakkaamatta, etsikää alati minun kasvojani, hiljentykää edessäni, jotka Herraa odottavat saavat uuden voiman, etsikää ensin Jumalan valtakunta ja hänen vanhurskauttani kaikki muukin annetaan. Rukoilkaa ja valvokaa. Rukoilkaa, että saisitte voimaa. Rukoilkaa, että te joutuisi kiusaukseen. Rukoilkaa pyhässä hengessä. Rukoilkaa joka aika. Ja tässä on vaan murto-osa siitä, mitä Raamattu pyytää meitä tekemään rukouksessa Raamattu. Jos hän kehottaa näin väkevästi ja voimallisesti ja usein meitä, niin kyllähän sitä tarkoittaa. Ja hän on turhaan laittanut niitä sinne Raamattuun. Hän haluaa ilmestyä sinulle. Hän haluaa puhua sinulle. Hän haluaa lohduttaa sinua ja parantaa sinua siinä rukousyhteydessä. Sille tosi karkeasti, jos jakas, niin on kahdenlaista rukkousta. On sitä semmoista rukkousta, jossa myö niin kuin ehitään Herraa ja uotetaan häntä ja hänen läsnäolonsa ja ylistetään ja kiitetään häntä. Ja sitten on sitä esirukousta, kun me rukoillaan jonkun asian tai ihmisten puolesta. Mutta siitä on kirjoitettu niin valtava määrä ihania ja hyviä kirjoja, että siihen mie en puutu. Mutta tähän ensimmäiseen. Se Jumalan odottaminen ja ehtiminen rukouksessa. Minusta se on tärkeä syy rukoilla. Se on se ykkössyy, miksi kannattaa rukkoilla. Kaikki suuret Jumalan miehet ja naiset on ollut rukkoilijoita. Eikä tämä aika ole poikkeus. Se vaikuttaa suoraan meidän Jumalan suhteeseen. Ja jos usko on suhde Jeesukseen, niin kuin me uskovat yleensä sanotaan, niin silloinhan se usko syvenee. Ja se lähenee rukouksen kautta. Se läsnäolo sen vastavuoroisen rukousyhteyden kautta. Niin kuin mikä tahansa suhde. Ja kun minä nyt puhun rukouksesta, niin minä tarkoitan semmoista rukousta, jossa on niin kuin Raamatun sanalla suuri asema. Eli se on siinä auki. Sitä luetaan ja kuunnellaan ja hiljennyt. No Raamatun mukaan pyhä henki meissä pyrkii ja janoaa joka aika Jumalan puoleen. Pyhä henki meissä siussa huutaa, että Appa Isää joka aika jatkuvasti, niin kuin Paavali kirjoittaa. Henki meissä haluaa kääntää meidän ajatukset, sydän ja sielu koko ajan niin kuin Jumalan puoleen. Ja henki murehtii, jos me elämme tässä hänen rahossa. Yhytkö siinä omassa elämässä? Siihen pyhän hengen rukoukseen huutoon, jota hän siussa saa paikaseksi. Semmoinen Jumala suuri mies kuin Erää Torrei sanoi, että rukous on alituista sielun katsomista Jeesukseen. Eli tähän pyhän henki haluaa meitä johtaa. Hän haluaa siu seuraa, siu aikaa, siu keskittymistä, siu syvällä. Sitä Jumala ei. Silloin hän on saanut sinut omaksi. Yhdellä hengellä on tahto, tämmöinen tahto, erityisesti sinun elämässä. Kuljetko sinä hänen tahossa? Vai kuljetko sinä suurimman osan päivänsä sille, että sinä näet niin kuin omia teitä ja teet omia ratkaisuja ja omien tunteiden ja vaistojen varassa? Minulla on tässä kaksi Raamatun kohtaa, jotka on niin kuin tämmöisiä, jotka on niin kuin jolle minä olen rakentanut tämä sana. Ensimmäinen on hebrealaiskirje 11. luku ja 6. jae. Siellä sanotaan tällä. Jumala palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Jumala palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Ja samalla tavalla suurin piirtein sanoo Jeesus Matteus 6.6. Matteuksen 6. luvussa. Kun sinä rukoilet, mene kammioosi, sulje ovesi. Ja rukoile isäsi, joka on salassa. Ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Me tutkin tuota kammiosanaa. Ja se on kreikaksi semmoinen yksityinen huone. Se on semmoinen kammio, semmoinen huone, yksityinen, hiljainen, salainen paikka,
jos sä sijoit Jumalan kanssa. Ja minä ymmärsin jotenkin, että tämä on se paikka, josta hebrealaiskirja käyttää sanaa kaikkein pyhiin. Se on se hiljainen pyhä paikka, koska siinä kohtaat siellä elävän Jumalan. Pyhän Jumalan. Kuka ihminen ei haluaisi keskustella oman luojansa kanssa, isän kanssa ja kohdata elämää Jumalaa? Kuka ei haluaisi tulla rakastetuksi ja hoidetuksi pyhässä hengessä? Pyhä henki on Jeesuksen veren tähän annettu meille just tätä rukousyhteyttä varten. Näitä salaisia, näitä kahden keskisiä keskusteluja varten siellä kaikkein pyhimmässä. Sitä Jumala tahtoo meiltä. Just siksi Jeesus sovitti ristillä meidän synnit. Just siksi Jeesus vuodatti oman verensä, että on mahdollista ihan jokaiselle heikommallekin ihmislapselle. Ei ole esteitä. Meillä on Jeesuksen veren kautta pääsy kaikkein pyhimpään. Ja nyt kaikki ei niinku ymmärrä vielä tätä. Tai kaikki ei tiedä vielä tätä. Tai on ymmärtänyt jotakin väärin, jos ei halunnut tulla tähän rukousyhteyteen Jumalan kanssa. Se on mahtavi, ihmeellisi, suurin kyky, lahja, mitä sinulle on annettu. Jeesus taisteli ristille ja maksoi sinusta ihan valtava hinna, just siksi, että sinä voisit elää ja keskustella ja käyskennellä täällä maan päällä Jumalan kanssa. Samalla tavalla kuin Aatam ja Eeva siellä paratiisissa. Jumala ystävänä, läheisessä suhteessa, yhteydessä. Ja Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy tähän alkuperäiseen, läheiseen, mutkattomaan suhteeseen. Se ei tarvi sitä tunnin ylistystä edes, etkä tunnin itses piiskomista. Siihen pääset vain Jeesuksen veren kautta, siihen Isä Jumalan läheisimpään läheisyyteen. Niin hyviä asioita kuin onkin ylistys ja parannuksen teko. Mutta vain Jeesuksen veren kautta sinä pääset siihen läheisyyteen Isä Jumalan kanssa. Siinä, missä sinua hoidetaan ja ruokitaan. Ja yhä vain Jumala ehtii meitä uskovia ja lapsia tähän yhteyteen. Kun me unohdetaan se aina välillä. Jeesus sanoo kolmesti tuossa Matteuksen evankeliumissa, että tuossa kuudessa luvussa, että Isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Siis Isä Jumala rakastaa ja halajaa meitä niin paljon, että hän on valmis jopa maksamaan jollekin siitä. Että hän tullut Jumalan luokse. Haluu viettää aikaa Jumalan kanssa. Siis aivan käsittämätöntä. Hän ei tarvitsisi maksaa enää yhtään mitään. Hän on antanut sen kalliimman uhrin ja maksanut meidän synneistä. Mutta rukous on tämä Jumalasuhteen perusta. Meidän silmät avautuu niin kuin tälle hengelliselle todellisuudelle. Ja me nähdään, minkälainen Jumala on. Eli loppujen lopuksi Jumala itse on se meidän palkkio. Se meidän suurin palkkio. Hänen tuntemisessa. Se, että me ollaan hengen yhteydessä elävää Jumalaa. Tuo hebrealaiskirja sanoi, että ne, jotka etsivät häntä, Jumala palkitsee ne, jotka etsivät häntä. Tuo etsiä sana, entä se sitten kreikaksi? Se ei ole mitään semmoista hätäistä, yliolkasta rukousta, vaan se on semmoista sydämen todella innokasta etsintää ja janoa Jumalan puoleen. Minä luin jostain, että se on kuulemma semmoista, niin kuin metsästyskoiran juoksu, kun se sua vaino. Ja sellaisen ehtimisen Jumala palkittu. Se on janoa Jumalan puolella. Eli Jumala palkittoo, Jumala maksaa niille, jotka laittaa hänen elämässään ensisijalle. Jotka arvostaa siis häntä. Hänen tuntemistaan yli kaiken. Ja minä ymmärrän, että tämän perusteella meidän rukouselämä tai sen puute kertoo, miten paljon me arvostetaan meidän Herraa. Sinä olet ehkä kuullut Billy Grahamista tämän seuraavan tarinan.
Mutta kerropahan nyt kuitenkin. Hänellä on niinku semmoinen tapa kuulemma aina ollut aamuksi, että hän viettää pari tuntia aamulla rukouksessa ja sanan lukemisessa. Ja silloin häntä ei saa häiritä. Ja vaimokin kuulemma tietää se erittäin hyvin. Mutta sitten yhtenä aamuna presidentti soitti ja pyysi Billy Grahamia puheen. Työ tietää, että hän tuntee nämä presidentit. Ja vaimo sitten hirmuisen varovasti koputti sille hänen ovelleen ja sanoi, että oi rakas Billy, kun presidentti nyt soittaa. Sitten tuli sitten siihen tarvelle. Billy sanoi vaimolle, että kuule sano sille, että soittaa parin tunnin päästä uudestaan. Olisit siihen toiminut tälle? Vai keskeytyykö sinunkin rukoushetket, milloin minkäkin asian takia? Siis minä ainakin, jos on rehellinen, niin minulla ei ole yhdelläkään laskettavissa ne kerrat, kun puhelin just on keskeyttänyt minun rukoushetki. Aina, ihan aina meidät yritetään keskeyttää. Ja tietysti jo siinä vaiheessa, kun me yritetään pyrkiä siihen rukousyhteyteen. Aina tulee niitä asioita ja juttuja, joita pitäisi tehdä, jotka tulee mieleen. Eikö tämäkin kerro sinulle ja minulle jo sen, että tämä on tärkeä asia, kun tästä näin taistellaan. Meidän rukousajasta taistellaan. Sinun keskittymisestä taistellaan. Ja minä ressukat ei niin kuin aina tajuttava tästä. Minä olin suuressa Jumalan puhuttelussa tässä yhtenä päivänä. Minulla on myös sellainen tapa, että me omalla luen raamattuja, rukkoille ja sinä aamuna minä sitten kanssa menin ottamaan vesilasin ja sitten minä kahdoin kännykän, mitä siellä nyt sattui olemaan ja laitoin se siihen yöpöydän. Ja sitten minä kävin lukemaan raamattua ja sitten kun minä olin sitä aikani lukenut, niin minä kävin rukkoilemaan. No ennen minä pitkään, kun Pyhä Henki alkoi puhua minulle tälle, että Sari, arvostat sinä niin. Mie uotan näitä hetkiä sinun kanssa. Mites sinä? Ja samassa kännykästä kuului merkkiääni, viesti oli tullut. Ja mie tajusin. Siis kuka tahansa, vaikka lehtimyyjä, pystyi keskeyttämään sen minun rukoushetki. Ja vaivautunut edes äänettömälle laittamaan sinä aamuna sitä käsittelyä. Näin paljon kun minä arvostan Herraa. Ei se ole mitään arvostamista. Ei se ole todellista Jumalan ehtimistä. Se ei ole arvostamista ollenkaan. Ja minä häpesin ja minä halusin tehdä parannukset. Että Jeesus, anna minulle anteeksi. Miten monta kertaa minä olen sinun rakkaudella, rakkautta viitannut kintaalla. Miten monta kertaa minä olen tehnyt se, kun sinä olet kuhtunut minulle. Eli vain Jumala ja sinä, yhdessä siellä kammiossa hiljaisuudessa, silloin sinä olet kaikkein pyhimmässä, kun sinä näet sinne Jeesuksen veren kautta. Ilman mitään hälyääniä ja keskeytyksiä. Sitä Jumala haluaa syvällistää. Miten paljon sinä arvostat Jeesus? Eli Jumala palkittoo ne, jotka häntä ehtii. Miten muuten meitä palkitaan kuin sillä, että me opitaan tuntemaan häntä enemmän? Rukouksen kautta, Pyhässä Hengessä, hän täyttää meidät rauhallaan ja rakkaudellaan ja hän vahvistaa ja lohduttaa meitä Pyhässä Hengessä. Hän täyttää meidät uudella, tuoreella Pyhän Hengen voimalla. Ja jos tämä ei tapahdu meidän elämässä, ja silloin me ollaan vaan totutettu itseemme siihen. Me ollaan nähty tarpeeksi vaivaa meidän rukouselämän suhteen. Me ollaan arvostettu vaan tarpeeksi Jeesusta tässä asiassa. Ja se voidaan kyllä korjata. Sinä voit korjata se milloin vaan. Milloin sinä haluat. Eikä meillä ole muillekaan ihmisille mitään annettavaa, jos me ollaan edes suotu Herralta ihan. Tämä aika tarvii hengellisiä isiä ja äitiä. Ja niitä syntyy siellä Jumalan kanssa. Vai Jumala synnyttää niitä? Ne ei synny siellä TV-ääressä eikä omilla teillä. Jumala henki synnyttää hengellisiä isiä ja äitiä. Ja tässä rukousyhteydessä Jumala auttaa meitä
niin kuin näkemään asioita hänen näkökulmastaan. Joskus myös luodaan semmoisia ymmärryksiä ja välähyksiä siitä. Ja sinun pelottaa, sinun epäilykset kaikkoon. Ja jos sinulla on vääriä tapoja ja tottumuksia, niin sinä saat niihinkin voimaa. Jumalan läheisyys tekee ihmiselle hyvää, sanoo psalminkirjoittaja. Paavali sanoi, että Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Tällä hän tahtoo sinun ruokkia. Tämä on se Jumalan jokapäiväinen leipä sinulle. Tätä ruokaa sinä tarvitset ja tätä ruokaa sinulle antaa vain Jumala itse. Rukous on se salaisuus, se juju, uskova ihmisen elämässä. Mutta tämä aika jotenkin suosii semmoista suorittamista ja hirveätä hektisyyttä. Se on jotenkin kova sana, kun aina mänössä. Mutta Jeesus ja Raamattu puhuu ihan erilaisesta elämäntavasta. Yhä uudestaan Raamattu sanoi, että Jeesus meni ja vetäytyi kahden keskiseen rukoukseen Isä Jumalan kanssa. Jeesus teki niin kuin hän puhuu, kun hän sanoi, että kun rukoilet, mene kammioon, se sulje ovi, rukoile isäsi, joka on salassa. Jeesus teki näin ihan jatkuvasti. Ei meillä voi olla mitään toisenlaista elämänmallia. Jeesus on se meidän esikuva. Jeesus on se meidän tärkein, josta meidän tulee oppia. Oppikaa minusta, sanoo Jeesus. Meidän pitää tehdä niin kuin Jeesus. Jos myökin elettäisiin jatkuvasti semmoisessa suhteessa niin kuin Jeesus, isänsä kanssa tässä elämässä, kun hän oli, niin myökin oltaisiin hengessä koko ajan. Jos meillä olisi tämmöinen rukousyhteys isään, niin Jeesuksella on. Vähän väliä Raamatussa lukkoa, että ja varhain aamulla, kun oli vielä pimeä, hän nousi ja lähti ulos, meni autioon paikkaan ja siellä hän rukoili. Tai sanotaan, että hän lähti vuorelle rukoilemaan Jumalaa. Tai joskus sanotaan, että hän käytti kokonaisen yön rukoukseen. Tai kun ihmiset oikein painosti Jeesusta ja Jeesuksella oli oikein kiire, niin Raamattu sanoi, että hän vetäytyi pois heidän keskeltään ja oleskeli erämaassa ja rukoili. Siihen Jeesus löysi aina aikaa. Siis se kaiken tärkein ja se hulina ja hullun myllyn keskeltä Jeesus lähti rukoilemaan ja hiljentyi. Jos sinulla ei ole työpaikalla tai kotona muuta paikkaa kuin on oikein hetkistä, niin käy vaikka vessassa välillä. Se on ihan hyvä kampi. Vaikka vähän haiskahtaa, niin mitä sitten? Kyllähän Jumala sen ymmärtää. Hän se on luo. Jeesus käytti paljon aikaa rukoukseen. Jeesus eli se elämänsä pyhän hengen rukouksessa, pyhässä hengessä rukouksen kautta. Ja tämä sama malli hän on antanut sinullekin. Ainoa oikea tapa valmistautua ihan mihin tahansa asiaan on rukouksessa. Kaikkeen tulevaa se on paras tapa valmistautua on rukous. Jeesus valmistautui ristillekin rukouksessa Getsemanessa. Ja hebrealaiskirja sanoo, että Jeesus väkevällä huudolla ja kyynelillä uhrasi rukouksia ja anomisia. Eikö sinun tarvitsisi tehdä sitä? Eikö meidänkin? Tämä on meille osoitettu tie, kun me kohdataan vaikeuksia ja aistuksia. Rukouksessa. Rukouksen kautta Jeesus kohtasi kuolemankin. Ja rukouksessa, pyhässä hengessä hän teki ne kaikki ihmeet, mitä hän teki. Kolikolla on kaksi puolta. Se elämässä on kaksi puolta. Meillä on kärsimys ja meillä on se Jeesuksen ihana voitto ja ihmeet ja merkit. Se kuuluu ihmiselämään ne molemmat. Ja ne molemmat siihen voit kohdata ja täyttää pyhässä hengessä rukouksen kautta. Tämä on suurta lahjaa meille. Me tiedämme ja me kaikki tietää, että se ei ole helppoa aina ottaa sitä aikaa ja hiljentyä. Mutta sitä ihminen tarvitsee. Mutta tullaan niitä
Jumalasuhteeseen niitä kaiken näköisiä väärinkäsityksiä ja luuloja, niin kuin kaikkiin muihinkin suhteisiin. Se on valintoja, ihan tässä jokapäiväisessä elämässä, ja se voi tehdä välillä kippeet. Joku sanoi tuossa yhden kerran, että kun on niin vaikeaa löytää aikaa Jeesukselle ja rukoukseen, kun on kaiken näköistä. Kaveri vastasi siihen, että voi ei siihen ikinä löydykään aikaa. Oma liha ja maailma ja paholainen pitää siitä huolta. Se aika on vaan otettu. Jumala on antanut meille järjen, jota me voidaan käyttää tässä priorisoinnissa. Se on Jumalan lapsen etuoikeus. Me voidaan ja saa käyttää järkeä. Me osataan kyllä laittaa Jeesus sinne huipulle, jos me halutaan. Mitään ylimääräisiä aikoja meille uskoville ei tule. Ne ei tipahda meille taivaasta. Ne on vaan otettava ja harjoiteltava niitä sitä. Mitä sinä olet valmis maksamaan tästä tämmöisestä läheisestä Jumalan yhteydestä? Ehkä yhden harrastusillan viikossa, tai voisit siihen jotenkin muuttaa sinun aamurutiini. Että Herra tulisi keskiin. Paavali oli maksanut kaiken. Hän sanoi, että se kaikki saat mennä, että se kaikki muu on roskaa Jeesuksen tuntemisen rinnan. Kunhan vain voittaisin omakseni Kristukseen. Kunhan vain voittaisin omakseni Kristukseen. Sinun läheinen rukousyhteys Jumalaa, se on hänen tahtonsa. Ja se seuraukset ja ne lupaukset, ne on ihania. Sen hedelmä on ihmeellinen ja ihana sinun elämässä. Elä laiminlyö rukousta. Se on varmasti yksi suurimmista virheistä, mitä uskova ihminen voi tehdä. Me haluan lukea sinulle yhdestä kirjasta. Me en tiedä, onko teistä kukaan lukenut sellaista kirjaa kuin Hiljainen tuulen hyminä. Mel Karin kirja, tämmöinen indonesialainen pastori, jonka kautta tuolla 70-luvulla tapahtui suuria ihmeitä ja valtavia herätyksiä. Ja kuuntelehan, mitä tämä maalaispastori sinulle opettaa. Jeesus on suurin kiinnostukseni kohde. Maailmassa ei ole ketään niin kiehtovaa, ihmeellistä persoonaa kuin Jeesus Kristus. Vietän kaikkein mieluiten aikaa hänen kanssaan, mieluummin kuin ystävieni tai perheenjäsenteni kanssa. Hän on paras ystäväni ja herrani. Kerron hänelle kaiken. Vietän tuntikausia hänen seurassaan. Hän on elävä vesi. Häneltä saan kaiken. Olen riippuvainen hänestä yksin, en ihmisistä. Herra Jeesus ei toivo minun niin paljon tekevän valtakuntansa työtä kuin viipyvän hänen kanssaan. Toiminta ei riitä, edes Jumalan valtakunnan työ ei riitä, vain hän itse riittää. Vain hän on kaiken keskus ja päämäärä. Älä jätä Herraa Jeesusta yksin. Hän asuu sinussa ja on kanssasi aina. Miten yksinäiseltä Jeesuksesta välillä tuntuukaan, kun hän tulee elämäämme, luoksemme, olohuoneeseemme ja me vain pyörimme ja askartelemme kaikkea muuta. Hän haluaa sinun viipyvän ja seurustelevan kanssaan. Ei se ole paljoa pyydetty. Näin Jumalan väkevä oma puhuu, mikä on tärkeintä elämässä. Eikö olekin tosi helppoa niin kuin märehtiä tuntikausia jotakin asiaa itsekseen, jos on huolia. Ja minulla etenkin, kun minulla on hyvä mielikuvitus, niin se on tosi helppoa mennä muutama tunti tosi äkkiä itsekseni kotona siivoilemassa tai mitä tahansa tehdessä ja oikein niin kuin märehtiä ja miettiä niitä huolia ja puhua itselleen vaikka tuntikausia. Mutta miten paljon viisaampaa, rakentavampaa se olisi, kun me puhuttaisiin Jeesukselle. Aina kun tullaan nämä huolet ja ahdistukset ja paineet ja mielikuvitus alkaa laukkaamaan, niin puhuisi Jeesukselle, enkä itsekseni märehtisi ja itselleni puhuisi asiaa. Se on paljon rakentavampaa. Ja silloin hän saa täytteen meitä, hoitaa meitä. Se pumppuava, virtaava vesi
me ollaan kuin putkia, kun me aina vaan kaikki annetaan hänelle jatkuvasti, kaikissa asioissa. Silloin ne ei niin kuin kasaudu sinne iltaan, kun me ollaan niin kuin päivä kannettu niitä, vaan jatkuvasti. Tosi usein me vaan tyydytään niin kuin Jumalalle se rukouslista antamaan, ja sitten me lähdetään pois. Ja henki meissä itkyy ja henki meissä murehtii niitä meidän täyttymättömiä tarpeita, niitä syvämmiä, jotka olisi tullut ihan niin kuin siinä rukousyhteydessä täytetyksi, tyydytetyksi, Jumalan läsnäolossa. Minulla on 3, vai onko tässä 4, en tiedä, neuvoa sinulle, miten rukouselämää voi syventää. Siihen tiedät varmasti, jos olet ollut pitkään uskossa, niin kaikki nämä, mutta kertauksen vuoksi. Eli ensimmäinen tärkein neuvo on se, että pyydä siihen Pyhän Hengen apua, hän on sitä varten. Monesti me uskovat ollaan sellaisia, että kun me käydään rukkoilemaan, niin ainakin meillä vapaissa suurissa on niin vähän sellainen tapa, että jos ei heti ala niin virrata ja pulkuta ja muutaman minuutin päästä se pitäisi ääni olla vähän korkeammalla ja sitten pitäisi olla jo vihollista vastaan taistelemassa. Ja jos ei niin oikein lähde tälleen virtaamaan, niin me ajatellaan, että meissä on joku vika. Niin meissä onkin. Jos me ei pyytä Pyhän Hengen apua. Pyydetään Pyhän Hengen apua siihen heti. Anna minulle rukous, anna minulle voima rukoilla, anna minulle oikeat sanat ja rukoukset, anna minulle yhteys. Jeesuksen veren kautta sinä saat sen aina, ihan varmasti. Sitten minä olen vuosikausia tehnyt jo silleen, että minä olen ensimmäisenä, kun minä Herran sängyssä, niin minä sanon Jeesukselle, että kiitos Jeesus, että sinä rakastat minä. Tiedätkö, minkä takia minä tiedän? Sen takia minä teen sillä tavalla, koska kun minä tunnustan sen, mitä Raamattu sanoo, niin minä saan niin luottamusta heti siitä, kun minä julistan sitä Jumalan sanaa, niin minun henkikin niin alkaa luottaa. Se on luottamusta, että minä rukoilen ja minä kiitän Jeesusta siitä, että kiitos, että sinä rakastat minua. Ja Jumala tulee jotenkin niin paljon elävämmäksi ja todellisemmaksi, kun minä heti alan puhua hänelle näin. Sitten TV Seiskala, yksi pastori tässä vastikään neuvoi, hän puhui näin, että kun uusi tapa vaatii noin 3 viikkoa, eli 21 päivää, jotta siitä tulisi niin kuin tottumus, tapa, niin rukoile Jumalaa huomisesta aamusta alkaen seuraavat 3 viikkoa. Ota sellainen hiljainen paikka itsellesi ja tee sitä 3 viikkoa. Niin siihen huomaa, että siellä alat tottua siihen. Se on paljon helpompaa sen jälkeen. Ei enää tulekaan niitä esteitä niin paljon, kun on tehnyt sitä tottumuksen, kun se on sinun hyvä tapa, kun sinä tiedät, että se on Jumalan tahto. Eli kestäväisesti 3 viikkoa, niin siellä alat huomata, mikä siunaus, mikä lahja, miten elintärkeä asia rukous on, etenkin aamu. Ehitään Jumala aamulle. Viettää se koko päivä, on joku sana. Sitten yksi neuvo on tämmöinen, että ota psalmit sen rukouksen avuksi. Dietrich Bonhoeffer sanoi omassa tässä elämänkerrassaan, minä luin sen vastikkään, niin hän sanoi tälleen. Rukoile Jumalan sanan rukouksia, eli psalmien mukaan. Kun rukoilemme psalmeilla, rukoilemme Kristuksen rukouksen mukaisesti. Voimme olla varmoja ja iloisia siitä, että hän kuulee meitä. Psalmit täyttivät alkuseurakunnan kristittyjen elämän ja mikä vielä tärkeämpää. Jeesus jopa kuoli psalmien sanat kuulilla. Kun löydämme psalmit, löydämme myös odottamattoman voiman. Jeesus rukoili paljon psalmeille. Me en ollut enää ajatellutkaan sitä, vaikka me en tiennyt sen, mutta oli niin kuin syvällisesti ajatellut, että Jeesus todellakin kuoli psalmien sanat huulilla. Miten voimallisia ne on. Minulla on itselläni psalmeista semmoinen esimerkki ja kokemus. Silloin kun minä olin omassa elämässäni oikein pohjalla, ja sitä kesti sen reilu 20 vuotta, niin,
Mie en kovinkaan usein jaksanut lukea Raamattua silleen niinku säännöllisesti. Se ahdisti minua. Mut psalmeja mie pystyin lukemaan. Mie jotenkin pystyin niinku samaistumaan siihen ahdistukseen, kipuun ja tuskaan, joka oli psalmeissa. Ja mie ajattelin, että jos Jeesus rakastaa kerta rakastetuta Daavidia niin paljon, ja se puhuu tämmöstä, ja se rukoilee näin, niin kyllähän Jeesus rakastaa varmasti minuunkin. Ja psalmi tuli minulle niinku semmoista ihan valtavaa vertaistukkea siinä vaiheessa elämässä. Eli jos sinulla on ahdistusta ja kipua ja tuskaa, niin lue psalmeja ääneen. Se jotenkin vahvistaa ja se antaa sitä luottamusta, että kannattaa, vaikka tämä jatkuisi. Niin kannattaa riippua Jumalasta, kannattaa luottaa Jeesukseen. Hän on sen arvoinen, kukaan muu ei ole sen arvoinen. Eli Jumala on apu ja avain sinunkin siihen kipuun ja sinun ahdistukseen. Sitten minä haluan jättää sinulle vielä yhden tämmöisen Raamatun kohan, joka kosketti kovasti minua yhtenä iltana, kun minä luin Raamattu. Se on tuolta psalmista 103, 4. jae. Siinä sanotaan näin. Hän kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Minä en ollut ennen kuin ajatellut tätä, mutta minä kävin miettimään, että ajatellaan, että Jumala haluaa kruunata minut. Mitä se kruunaaminen on? Siis kuninkaallisethan kruunataan. Heille asetetaan se kruunu päähän. Kuningas asettaa heille kruunun päähän. Ja silloinhan pitää olla ihan lähellä. Ihan lähietäisyydelle, jotta ihminen voidaan kruunata. Jumalan kohtaamiseen tulee valmistautua niin kuin kuninkaalliset valmistautuu kruunaamiseen. Siis isä ei halua kruunata sinut armolla ja laupeudella oman tyttärensä ja poikansa. Kaikki naisella jumalallisella rakkaudella ja hyvyydellä ajattele. Sinä valmistaudut kohtaamaan Herraa rukouksessa. Silloin hän asettaa sinun piehän sen armon ja laupeuden kruunun. Elätkö sinä Herraa niin lähellä, että hän voi tehdä tämän? Ei Jumala ole semmoinen, että hän tiputtelee meille taivaasta kalliita lahjoja, kun me ollaan vauhissa. Ei hän tee sille. Se ei ole niin kuin hänen tapansa, kun me juoksennellaan. Vaan meidän pitää itse tulla siihen kaikkein pyhimpään. Siihen Isä Jumalan läheisimpään läheisyyteen, kruunattavaksi, siunattavaksi, hoidettavaksi ja ajan kanssa ja tarkoituksella. Ja hän kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Hän asettaa se kruunu sinun päähän. Kaiken sen rakkautensa sinun ylle ja sinun sisimpään. Sen kaiken, mitä sinä tarvit elämääsi ja jumalisuuteen, se on Jeesuksessa Kristuksessa. Mutta sinun pitää ensin tulla kruunattavaksi. Sinun pitää tulla ihan lähelle. Onko teillä kukettä, joka haluaa tulla kruunattavaksi armoa ja laupeutta? Joka tarvitsee uudistusta, hengen voimaa. Rukkoillaan Messi. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sinä olet vielä meidän kanssa. Sinä vielä liikuskelet. Meidän seassa, meidän keskuudessa, meidän keskellä. Ja sinä kysyt, että saanko minä auttaa sinua? Saanko minä vahvistaa sinua? Anna minulle aikaa. Anna minulle sinun energiaa. Anna minulle sitä, mitä minä haluan. Minä haluan sinun sydän. Minä haluan täyttää sinut armolla ja laupeudella ja rakkaudella. Minulla on se, mitä sinä ehdit. Minulla on se parantuminen. Minun siipien alla sinulla on parantuminen. Minä haluan hoitaa sinua. Minä haluan koskettaa sinua lempeästi. Minä haluan kaikki sinun sydämestä ottaa ne haavat ja ne piikit ja ne okaat pois. Minä haluan puhdistaa sinun verran. Minä haluan antaa sinulle uuden voin.
että siihen pääset lentoon, että siihen pääset liitelemään, että siihen rukouksessa opit näkemään, pääset hengen maailmaan. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sinulla on näin hyvä tahto meitä kaikkia kohtaan. Sinulla on ihana hyvä tahto meitä kaikkia kohtaan. Kiitos Jeesus, että sinä näet meidät kaikki, jotka ollaan tässä. Sinä näet ihan sydänjuuria myöten, tunnet meidät kaikki. Ei mitään tarvitse sinulle selitellä etukäteen. Tässä me ollaan Jeesus. Sinun neuvotteluissa. Jeesus, sinä näet, kuka on kipeä ja kuka on sairas. Kuka mistäkin kohdasta ja kuka mitenkin rainainen. Me ollaan tämmöisiä myös sinun omat. Ja me saadaan olla heikkoja. Ja silloin se Jeesus täytä. Se täytät meidät uudella tuoreella voimalla. Ylistetty olkoon Herra Jeesus sinun nimi. Kiitos, että me tässä hetkessä päästään Isä Jumalan läheisyyteen, siihen läheisimpään läheisyyteen Jeesus, sinun veren kautta. Ylistetty olkoon Jeesus sinun veri. Ylistetty olkoon sinun veren voima, pyhä hengen voima, joka on meille lahjaksi annettu. Ja myös vähän tässä vaan kellotella Jeesus. Mä saan olla sinun armossa ja laupeudessa. Kiitos, että sinä oikein vuodatat meihin sinun rakkautta. Kiitos, että sinun rakkaus on vuodatettu meihin pyhän hengen kautta. Anna meidän ymmärtää se. Anna meidän kaikkien nähdä se rakkaus, Jeesus, mikä sinun silmistä hohtaa meitä kohtaan. Kiitos, kiitos Jeesus. Kiitos Isä Jeesuksesta ja pyhästä hengestä. Amen.